No niin, moi. Se on vokaa pilannetta, moi. Hei, tykkää videosta ja tilakkana. Jos et ole jälkeä tehnyt, mutta joo, tosiaan. Ja jälkää seuraamassa mua ennen kaikkea IG:ssä. Sinne mä joka kuukausi, että saa kysyä. Ja joo, tosiaan, eikö nyt lähdetä ensimmäisen kysymyksen pariin. Elikkä ensimmäisenä kysymyksenä kuuluu näin. Kuka editoi sun videot? No, minä itse. Kuka muukaan? Aivan. Eikä tosiaan, mä editoin itse kaikki mun videot. Ja näin. Ja joo, tosiaan. Sitten seuraava kysymys kuuluu näin. Oottakas. Seuraava kysymys kuuluu näin. Mikä on paras jalkapalloseura? Se Barcelona. Sitten seuraava kysymys. Mikä on sun suosikki bändi tai artisti? Niitä on niin paljon, mutta sanotaan vaikka, että mikä aika vielä ja bändi. Mikäköhän se olisi? Roope Salminen ja Koira. No en mä tiedä, niitä on niin paljon, että en mä oikein osaa sanoa yhtä ja oikeaa, mutta nuo mitkä tuli ekaan mieleen. Sitten viimeinen kysymys. Rupvar vai Anne? No, eli siis Rupvar vai Anne? Just Anne. Mä sanoin, että Anne, koska Anne on mun ikään maailma. Se on Nova Nova kanssa. Ja joo. Mutta joo, tosiaan. Tämmönen vikainen video tällä kertaa, toivottavasti tykkäätte videota. Heitä tykkää ja ole kanavan tilaukseen, jos et voi vielä sitä tehnyt. Mutta joo, eikä mulla kehän kunnolla. Se olisi ensi video. Moi moi!